Terve, se on Jusu täällä taas ja tänään mä olen saanut katsojilta viruksia, joten nyt me oikeesti tuotaan se läppäri, niin kuin oikeesti tuotaan se läppäri. Tosiaan tähän ihan alkuun mä kiitän taas superkiitoksia. Jep, fuck imurit oikeesti. Kiitos 2 eurosta, korppimies. Äijä, ihan oikeesti mä en voi näyttää niinku Marko Boyn koko pornotuotantoa tässä videon alussa. Ei mulla muuta kuin Jussi Halla-ahon kanakeitto. /5. Sulo ehdottomasti on homo. Tosiaan meidän setuppi on aika lailla sama kuin viime videossa, eli jos se kiinnostaa, niin kannattaa käydä katsomassa se edellinen virusten latailuvideo. Paitsi me ollaan tehty pieniä päivityksiä tähän läppäriin. Ja niistä kertoo enemmän Jusu eilen. No niin, me ollaan tehty pieniä päivityksiä tähän meidän viruskoneeseen. Ensinnäkin mä heitin sieltä helvettiin tän kovalevyn. Mä pistin sinne SSD:n, koska tää on aivan helvetin hidas. Mä en tiedä niin kun, onks tää vaan hidas vai onks tää hajoamassa, kun tää on joku 10 vuotta vanha. Mutta 5400 RPM kuulostaa aika helvetin hitaalta. Sitten mä olen käynyt hakemassa 8 gigaa ramia, koska tässä on vaan 4. Mulla ei mitään hajoa, toimiiko nää tikut, koska niin kun, yleensä kun sä ostat ramia, tiettäkö niin kun emolevyyn tai jotain, niin löytyy semmonen kätevä lista, mistä näkee, että mitkä ramit on niin kun yhteensopivia. En mä ainakaan löytänyt tästä läppäristä mitään semmoista, mutta joo, sinne pistetään pari tikkua ramia. Meillä on SK Hynix China ramia, miettikääpä sitä. SK vitun Hynix China. Se ajoitus on melkein sama, noin numerot on aika samoja. Niin siinä on hyvä chanssi, mä sanon, että se toimii. Mun datanomi-analyysi on, että mä annan 80% mahdollisuuden, että nämä ramit toimii, koska ne 20% lähtee ensinnäkin siitä, että mä en löydä sitä listaa, että mitkä ramit sopii tähän läppäriin. Se antaisi mulle sen ekstra 10% niin kuin varmuutta. Ja sitten 1% lähtee siitä, että toi viimeinen numero tuossa ajoituksessa ei ole sama. Ja mulla ei mitään hajoa, mitä nuo ajoitusnumerot oikein. Meinaa. Kyllä se varmaan siitä. Eiköhän se siitä hoidu niinku. Toinen näistä on SK Hynix Korea, toinen näistä on SK Hynix China. Se olisi sitten totuuden hetki. Saatiinko me tänne 8 gigaa ramia? No ainakin se lähti käyntiin, se on tosi lupaavaa. Kattokaa se perkele. Mahtavaa. Nyt helpottaa vähän tän käyttö. Tosiaan, vielä ennen kuin mennään itse asiaan, niin älkää tehkö tätä kotona. Älkää ladatko viruksia teidän tietokoneelle, jos ette tiedä mitä teette. Jos te lataatte viruksia teidän koneelle, niin mä en ole siitä vastuussa. Tämän videon on sponsoroinut Jusun tarrakauppa. Käykää sieltä tilaamassa tämmösiä huumesodan veteraanitarroja. Jos ihmettelette, että miksi ihmeessä tässä on hampunlehti, etteikö toi joku huumejuttu, niin mun lemppari tarra CS:ssä on huumesodan veteraanitarra. Mulla on se niinku käytännössä jokaisessa mun aseessa. Ja mä yksi päivä tossa mietin, että pitäis myydä tarroi VT:lle, että millaisia tarroi mä haluisin itse ostaa. No, mä haluisin ostaa huumesodan veteraanitarran. Tietenkään mä en saa myydä sitä Valven tarraa, niin me tehtiin meidän omia. Joten tää on kaikille, jotka on huumesodan veteraaneja. Tän videon on myös sponsoroinut Meemipankki, eli jos teillä on Telegram, niin painakaa tota linkkiä tossa ihan ylimpänä deskriptionissa. Se vie Meemipankin Telegram-ryhmään ja mä saan rahaa joka kerta kun joku liittyy sinne. Eli legit, se on vaan Telegram-ryhmä, missä on meemejä ja jos te haluatte tukea kanavaa, niin liittykää sinne, niin mä saan rahaa. Okei, mennään lataan niitä viruksia. No niin, nyt kun mä oon plugannut kaiken mitä voi plugata ja tehnyt kaikki rahat mitä voi tehdä, niin nyt mennään. Ihan ensimmäisenä mä kuulin teiltä, että Bonsibody, se toimii, jos mä niinku suoritan sen järjestelmän valvojana, joten mennään heti ensimmäisenä testaan sitä. I want monkey. I want funny monkey on computer. Okei, Bonsibody setup. No niin, ootteks te valmiina? Nyt on totuuden hetki. Saadaanko me hauska apina toimimaan? Tässäkin on mennyt kohti joku... Haista vittu! Operation did not complete successfully because the file contains a virus. Miten niin active thread? Se on hauska apina. Mitä pahaa siinä hauskassa apinassa nyt on, Windows? Hei. Allow on device. Älä tuu mun ja mun Bonsibodyn välille. Älä... Monkey! Let's fucking go, meillä on apina. Let's fucking go. I don't believe we've been properly introduced. Okei, mulla on tässä nyt lista asioista, mitä katsojat halusivat, että mä lataan.
heti ensimmäisenä silmään osuu Fortnite Aimbot Free. Oho, no niin. Siinä on niin saatanan siisti apina eessä. Let's go Fortnite Aimbot Free. Fortnite Aimbot Free. Nyt lähtee Fortnite Aimbot Free. Totta kai mä hyväksyn noin. Mä varmaan myyn just mun maksan. Niin vitun tylsää, että toi vitun apinakin rupes vaan lukeen kirjaa. Meillä on apina meidän tietokoneella. Tästä ei voi enää päivä parantua oikeesti. Mitä vittua se jongloraa sen vittu meloneella? Holy fucking shit. Hey Juzu, here's a funny one for you. No niin, kerro mulle hauska vitsi. So when she learned that her son had eaten 37 pancakes at no? How awful. Oh, waffle. Oh, siinä on kuvake. Tässä on kuvake. Olisiko tää professionaali ja oikeesti toimii? Toivotaan, että se brikkaa tän koneen. Toivotaan, että apina kuolee. Tekeekö se jotain? Selvästi. Mä vaan lataan näitä, kunnes tää koko vitun paska on aivan solmossa. Siis aivan solmossa. Siittä vaan. 1-3-1 tää näyttää tosi luotettavalta. Kyllä, siittä vaan antaa palaa. Okei, kamerasta loppu akku. Nyt on seuraava päivä. Mä heräsin just. Koneella ei ole vielä niinku nettiä. Mä vasta setuppaan tätä paskaa. Se rupes tekeen aivan helvetisti jotain paskaa CMD:llä. Me ladataan lisää viruksia, se ei pysäytä meikäläistä. Missä mun bonsi, buddy? Gimme monkey. I fucking love monkey. Do you ever sleep, Juzu? En. Meitsi ei nuku. Hey, let me tell you a little about my talking animal muscle. You can talk to... I don't give a fuck, Mr. Monkey. I don't give a fuck, Mr. Monkey. Juzu, here's a funny one for you. What do donkeys send out near Christmas? No mita? Mitä ne tekee? Apina. Multide greetings. Multide greetings. Where do I come up with these? Mitähän näistä me ei olla vielä ladattu. Okei, nää niinku toimii. Ne teki jotain siistii paskaa, mut rehellisesti niinku tää tietokone on vielä niinku käytettävissä. Mä haluun, että tää paska vittu räjähtää. Contains virus. I don't give a fuck! Mä luulen, että mä pistin tän jo pois päältä monta kertaa. Musta tuntuu, että se pistää ite itteensä takaisin päälle. Note to self. Note to self. Juzu may be tiring of me. Try to be more sensitive to Juzu's needs. Vittu apina, mä rakastan sua. Haista nyt vittu! Lopeta! Siitä, saatana. Ton se pisti kyllä automaattisesti takaisin päälle. Miksi yrität vittu suojella minua, Windows? I couldn't think of a finer person than you as my friend and traveling companion on the internet. Oha, siellä on se Gerber taas tekemässä jotain. Jotain. Oho! Oho! Hei, me taidettiin onnistua meidän tietokoneen brikkaamisessa. Your documents, photos, databases and other important files have been encrypted. Onks meillä nyt kaikki tiedostot kryptattuna? On! On! Pojat, me onnistuttiin. Mut käytännössä, jos ette tiedä mitä tää meinaa, mä puhuin tästä sillä pornoa koulussa videolla. Meidän opettaja sai just tämmösen viruksen. Paitsi siinä syytettiin, että tietokoneella on katsottu lapoa. Ja sen takia sun tietokone on lukittu poliisin toimesta. Nyt se vaan sanoi, että meidän tietokone on lukittu. Me joudutaan maksaan, jos me halutaan meidän tiedostot takaisin. Mun mielestä tää on hyvä loppu tälle videolle. Me saatiin se oikeesti vihdoin tuhottuu se tietokone sinänsä. Sinänsä tuhottuu. Nyt on aika poistaa tää virtual machine. Ja ensi videossa mennään uudella. Ei ehkä ensi videossa, mutta joku päivä tässä kuussa heitetään uudet setit uudella virtual machinella. Kiitos kaikille, jotka on tilannut niitä tarroja. Niitä tarratilauksia oli tullut jo yllättävän paljon. Meitsi oli positiivisesti yllättynyt, koska mä oon joku 500€ inessä niissä. Ja mua kuumotti ihan vitusti, että kukaan ei osta niitä ja käy huonosti. Mutta näin on kuitenkin käynyt. Ei mulla muuta. Kiitos kaikille ja moi!